Veikkauksen asiakaspalveluun on tullut kysymyksiä Veikkauksen asiakkaille tekemistä yhteystietojen vahvistuspyynnöistä. Tämä liittyy siihen, että Veikkaus pyytää veikkaus.fi:ssä ja sovelluksessa asiakkaitaan varmistamaan ja vahvistamaan yhteystietonsa. Ajantasaisten yhteystietojen myötä varmistetaan, että asiakkaamme saavat viiveettä mahdolliset tiedot asiointiin, voittoihin tai peleihin liittyvistä avoimista asioista. Viestintämme voi koskea esimerkiksi henkilöllisyyden todentamista vaativaa rahapelivoittoa, muutoksia pelipalveluissa, palveluidemme ehdoissa tai tietosuojakäytännöissä. Asiakastietojen vahvistaminen ei ole loton pelaamisen kannalta pakollista, mutta suositeltavaa, jotta esimerkiksi pelaajien tilaamat palveluviestit tulevat oikeaan osoitteeseen. Omien tietojen varmistaminen onkin monelle tuttua esimerkiksi pankkien verkkopalveluista. Mikäli asiasta herää kysymyksiä tai ajatuksia, asiakaspalvelumme auttaa mielellään.